On jouluaattoaamu Korvatunturilla. Tänä vuonna joulupukki kohtaakin poikkeuksellisen joulun. Koronaviruksen takia joulupukki ei ikävä kyllä pääse tänä vuonna kaikkien lasten luokse. Tänä jouluna minulla onkin aikaa paljon kaikennäköisille harrastuksille. En pääse kaikkien lasten luona käymään, joten ajattelinpa käydä laskemassa mäkeä ja hiihtämässä. Samalla pientä puntoilua Korvatunturin rappusissa. Tämä kaikki on hyvää liikuntaa, jota sinunkin kannattaa nyt joululomien aikaan tehdä kaverin ja aikuisten kanssa. Kylläpä liukurilla saakin mainiot kyydit. Vaikka en pääsekään tänä jouluna kaikkien luokse, olette silti lahjanne ansainneet. Suuri joukko tonttuja on parhaillaan toimittamassa lahjoja kaikille lapsille. Voitte alkaa etsimään niitä päivän ja illan mittaan aikuisten seurassa. Hyvää joulua kaikille!